isompina aikaan 1700-luvun alusta, jolloin tästä kulki sotajoukkojen reitti. Tässä venäläisiä joko ajettiin takaa tai he ajoivat takaa suomalaisia, mutta tätä vesireittiä käytettiin hyväksi. Ja ainakin tämmöisten tarinoiden mukaan suomalaiset oli neuvotteita ja huvottivat venäläisiä koskea siihen joukkoon. Ja täältä on terveisin tämä tunnettu sanonta, hyvin kävi mela vilahti. Silloin kun koskea lähdettiin laskemaan ylhäältä, niin toimittiin merkiksi suomalaisten kesken, että jos venekunta pääsee onnellisesti alas, niin nostetaan mela pystyyn. Ja silloin on ylhäällä todettu, että hyvin kävi. Mela vilahti. Tässä on varmaan eri tarinoita. Suurpäiväleitä, viime vaaleva lasti ja kahdet loistivat silkkäämästi, mutta Otavainen osoitti. Tuon työn hiljaisinta aikaa ylenaista, talvisin kuitakkaan, kuin silloin etäyleismälähdi. Juttava Pakkanen on, ja se tarttuu merkkiin myrkkisin liioin. Heistä se nyt. Nämä runoilijoista muutamat täällä kävivät miettivät